はーい。見たい。まった。voi sitä poika. Nyt sä teit viimeisen temppus. Joko sä pääsit sairaalasta? Jää pintanarmuja vaan. Sori, jos mä säikäytin sut. Ei ollut tarkoitus kaahailla. No, onneksi ei käynyt pahemmin. Paitsi, että sun työpaikkas on säpäleen. Ismo on tilannut jo korjaa, että kohta se on kuule entistä ehompi. Täytyykin muistaa maksaa sille. Sussa on sentäs miestä myöntämään ja korvaamaan virheesi. No pahasta on kieltäkään. Oli sen verran monta silmäporia todistamassa mun törppäilyä. Totta. No, hyviä löylyjä. Kiitos.